No niin, sano uudestaan. Minkä sä teet? Miespipari. Pitäisiköhän sillä laittaa varustuksia? Hymyile kameralle. Jee! Mikäs sieltä tulee? Piparkakku-ukko. En mä tiedä, jääkö tommonen näkyviin. Mikä? Varustukset. No, joku siellä näkyy. Moi Vilma. Moi. Älä nyt, kun sulla on varustukset. No johan on. Että hyvää joulua vaan. Aika pieni. No okei, haluatko sen nyt kolmannen jalan? Ei. Hanna esittelee piparkakkuja. Kuusi. Joo. Poffu. Tonttu. Joo. Sydän. Joo. Kello. What? Kello. Niin, semmonen kello. Kello. Semmonen. Kilikello. Sitten semmonen pieni perinteinen. Joo. Sitten semmonen puolikuu. Joo. And man cake. A man cake. Okay, thank you. We want to see you. Joo, hyvä. Onko meillä täällä nättiä tyttöjä? On. Vilmakin on niin nätis. Nyt se poseera. Nyt se poseera. Mennäänpäs katsomaan, kun Hanna koristelee piparkakkuja. Otan videokuvaa. Mitä me tehdään? No, tee joku nätti naama. Okei. Ready? Ready, set, go. Joo. Illan ja huomisen sääennusteiden perään ja sen jälkeen vanha rouva, mutta aina aktiivinen viehättävät. Sinä Turner of the Best ja seuraava julkisuuden liitossa Please Come Home for Christmas. No, nyt se on mertsinaama. Voi ei. Mun piti tehdä tosta jo sellainen. Miksei se onnistunut? Mitäs meillä on täällä valmiina? Jaha. Koska se... Tuossa on minun tekeväni pipari, missä lukee nimi. Ja sitten toi hymynaama on mun. Noi loput onkin Hanna. Siinä on toi luu. Siinä on hieno koiran luu. Hannan tekemä. Sitten kello. Sekin on Hannan tekemä. Sen verran, että parit tilastot sentään julkaistaan vielä huomennakin, nimittäin matkailutietoa on luvassa matkailutilastosta ja sitten lisäksi tieliikenneonnettomuuksista tietoa tältä vuodelta huomenna. Ja sitten sen lisäksi niin Maikkarin uutisaamussa on haasteltu. Ei nyt tää ei liiku ollenkaan toiseen suuntaan. Nyt. Katsotaan, jos sitten Lipposen Paavolta saataisiin joku uutinen. Mitäs sitten tehdään? Pitäisikö Nupun tulla tekemään toi akka? Pitäis. Joo. Ja toista. No niin, nyt. Joo. Täällä on 2 piparityöntekijää. Ei! Kuule Ultrabra, lopetas nyt. Ei me haluta kuorrutestua. No niin, tuo piparkakkuakka on Nupun tekemä ja siihen tulee nyt kuorrute. Okei. Se oli kyllä tyttö eikä akka, mutta ihan sama. No siitä tulee akka sitten, kun se kasvaa. Sekä tytöstä että Nupusta. Koira haukkuu. Tästä tulee varmaan tosi laadukas sun videosta. No totta, helvetis. Ota hihat on mekkona. Jee! Se on topless.
Ikämaa, mutta jos mä teen sille kaulaukan, niin sit se menee sama syssyyn sun kanssa. No mutta jos on vaan syväkaula. No tehdään sille syväkaula. Uurrettu. Noin. Entäs nyt sanotte hei? Aika hyvä. No niin, kiitokset kauniit. Katso kameraan. Jee! Murriska Eevi allihuppa, allihuppa, allihuppa. Murriska Eevi allihuppa, allihuppa, huppa. Dyymeen ojaameen, dyymeen ojaameen. Veikot ja siskot, meitä on monta, äitin kunta, huoletonta. Veikot ja siskot, meitä on monta, äidin